nyt tässä aika moni ystävä sinä mukaan lukien on menossa tuohon 2021 kuntavaaliin ehdolle. Ja mulla on vähän ongelma, mulla on liikaa kavereita, tiedätkö, politiikassa. Se on hyvä, hei. Pitää tehdä feikkaa ja tiedätkö, äänestää kaikki samaan aikaan. Mä voin tässä yrittää tehdä vaikutuksen suuntaan. Joo, sä oot tehnyt ihan hyvin vaikutuksia. Don't worry about that. Mutta siis mikä mua, no ensinnäkin viime vaaleissa mä olin silleen, että jaksaks mä äänestää. Sitten mä näin persujen, tiedätkö, tuon vaalimainoksen semmoinen hullu propaganda, tiedätkö, että miten Suomi on menossa niin kuin V-ketutusta, niin joku tämmöinen video. Ja sitten mä olin ihan shokissa, mä olin silleen, wow, että Suomessa tehdään tällaisia asioita. Ja mä en sanoisi, että mä oon mitenkään super semmoinen aktivisti. Tai siis mä puhun tasa-arvoasioista, mutta se ei ole niin kuin mun pääasia, mistä mä puhun. Mä puhun aika monesta muista asioista, mutta se on yksi niistä asioista. Mutta se sai, tollaiset vaalivideot sai mut motivoitumaan niin kuin äänestää. Mä oon silleen, nyt mun on pakko mennä äänestää, että tuolla on tollaista jengiä, mitä ehkä näen niin kuin omassa katukuvassa tai omassa niin kuin kontulassa, kun täällä kävelee, mä näen tollaisia asioita. Niin sit mä oon silleen, nyt mun on pakko äänestää. Niin tosta puheen olleen Jussi Halla-aho, joka on tosi karismaattinen puhuja, se pitää mun sanoa. Se on tosi hyvä puhuja ja argumentoimaan, mutta sillä on tosi vaarallisia niin kuin ajatusmalleja, pyrkii pormestariksi ensi vuoden niin kuin tuossa kuntavaaleissa. Ja sitten mä huomasin, että säkin olit kertonut somessa, että sä halusit niin kuin pistää itseäsi ehdolle varapormestariksi tai apulaispormestariksi. Onko näissä jotain yhteyttä tai näekö mä vaan tällaista niin kuin jotain yhteyttä näissä asioissa? What's going on? No mä oon samaa mieltä sun kanssa siitä, että eri ihmiset aina aktivoituvat niin kuin politiikassa niin kuin eri asiat, mitä saa aktivoitumaan. Ja aikoinaan, kuten tässäkin äsken mainitsin tässä haastattelussa, kun lähdin itse aikoinaan politiikkaan, niin minut sai niin kuin vihaa. Et mä olin hyvin vihainen, mitä täällä tapahtuu. Että se, että persut on Suomen yhtäkkiä näin suosittu puolue ja tekee näitä jytkyjä, niin sehän sai mut niin kuin etsimään omaa puoluetta ja lähtemään mukaan politiikkaan. Ja mä kyllä uskon, että ihmisten täytyy äänestää, koska äänestämättä myös jättäminen on myös oikeasti ääni näissä vaaleissa näille vihaisille äärioikoistolaisille. Ja sanon tämän senkin takia, että me tiedetään, että jos valtaan pääsee sellaiset ihmiset, jotka haluaa kaventaa meidän perus- ja ihmisoikeuksia, ihmiset, jotka haluaa tavallaan niin kuin edistää vihapolitiikkaa, jos me nähdään sen, ja me ei tehdään yhtään mitään. Vähintään mitä me voidaan tehdä on, että me äänestetään. Käytetään meidän äänioikeutta muuttamaan näitä asioita. Jos me ei käytetä sen, me ei voida sitten myöhemmin valittaa siitä, kun asiat menee huonompaan suuntaan. Ja se, että en kyllä itse usko, että Halla-aho olisi mitään mahdollisuuksia päästä pormestariksi. Mä toivon, että se ei ole, mutta niillä on aika paljon ääniä. Voin kuitenkin sanoa sen myös siksi sen takia, että Helsingissä perussuomalaiset on hyvin pieni puolue. Heillä on 4 vai 5 kaupunkivaltuuston jäsentä. Tällä hetkellä Helsingin suuri pormestaripuolue, heidän edustus on siellä 25 paikkaa, niin se, että he pääsisivät sellaisen paikkaan, että heillä olisi yhtäkkiä yli 20 paikkaa, se on hyvin epätodennäköistä. Mutta tietenkin Halla-aholta tämä oli niinku, mediastrategiaa, mediataktiikkaa, niinku tavallaan se on osa heidän kampanjaa, sanoa, että meillä on niinku, pyritään pormestariksi ja tietenkin sillä tavalla niinku, yritetään saada mahdollisimman paljon ääniä. Mutta tosiasia on se, että heillä ei ole minkäänlaisia mahdollisuuksia päästä pormestariksi. Mitä tulee siihen mun ehdokkuuteen, itse olen tällä hetkellä ensimmäisen kauden Helsingin kaupungin valtuuston jäsen. Ja vaikka olen ensimmäisen kauden valtuuston jäsen, niin olen päässyt tekemään politiikkaa tässä kaupungissa
hyvin haastavissa paikoissa ja eri elimissä. Olen ollut kaupunkihallituksessa, olen ollut kaupunkihallituksen elinkeinojaostossa. Ne on hyvin vastuullisia paikkoja, joissa tehdään todella tärkeitä ja isoja päätöksiä. Mä oon nähnyt tavallaan meidän kaupunkin johtamista. Mä ajattelen, että mulla on sekä kokemusta, osaamista ja voin antaa paljon meidän hyvin kasvavalle, monikulttuuristuvalle, kansainvälistyvälle Helsingille. Mä oon paljon puhunut kansainvälistymisen puolesta, kansainvälisen, monikulttuurisen, monikielisen, moninaisen Helsingin puolesta ja tehnyt sen myös puolesta töitä. Ja se, että nyt niin sanottu vastaehdokas Halla-aho ilmoittaa, että hänen pääkärkiteemat on monikulttuurisuuden ja monikielisyyden vastustaminen. Mä näen sen, että tavallaan niin kuin ensinnäkin Helsinki on aina ollut monikulttuurinen ja monikielinen kaupunki, ja se tulee aina olemaan. Ja mä luulen, että nämä hänen fantasiat tulevat jäämään niin kuin vähemmistöön. Toi kuulostaa niin, että me mentäis ihmiskehityksessä taaksepäin. Mennään, niin kuin heitetään tietokoneet ja kaikki nämä pois ja mennään hakkaan vasaralle tai seinään. Kyllä se siltä kuulostaa ja ikävä kyllä tämä populistinen puhe kuitenkin puree joihinkin ihmisiin. Valitettavaa. Ja se on valitettavaa, mutta tosiasia on se, että täytyy äänestää ja täytyy myös nousta näitä vihavoimaa vastaan. Ja nyt jos koskaan on sellainen aika, että täytyy äänestää ja jos on mahdollisuus, niin sitten täytyy käyttää.